Okei, moi kaikki. Täällä on Taikuri Harri ja tää on mun ja Eekun uusi kanava. Ja me tehdään tää kaikki taikatemppuja, deck reviewia ja kaikki tutoriaaleja ja unboxing videoita. Ja tänään olisi vuorossa deck review. Mä teen reviewin 4 pakasta. Okei, aloitetaan. Ekaksi tulee Bicyclen standardit. Okei, nää on tosi hienot ja laadukkaat kortit. Ja ihan saadaan siisti. Tässä boxissa on Bicycle. Tässä on semmonen pata S tai pata. Ja sit siinä keskellä on joku tommonen nainen. Niin, ja ne on myös halvat. Niin, ne on halvat. Ja tässä on standard. Tässä on playing cards. Tässä on Air Cushion Finish made in USA. Täällä on come to play bicyclecards.com. Sitten täällä on standard size, standard face. Täällä on tää viivakoodi. Sitten tässä on tää takana. Täällä on tää design ja tässä on tää tausta. Ei, tausta ja sitten tää design. Niin. Sitten näin on nämä kortit. Nämä kortit on ihan sikahienot. Nämä liukuu tosi hyvin, koska nämä on Air Cushion Finishit. Ja näissä korteissa on semmosia kuoppia tai semmosia kuoppia, että ne liukuu hyvin. Ja nämä käsiteltävyys on aina hyvä. Slaida sitten tuossa pöydällä. Ja näin. Ja nämä on tosi laadukkaat kortit. Tosi halvat ja tällä. Ja sitten nämä liukuu ihan sairaan hyvin. Eli jos sä vaikka heität tän, niin se menee jo tolleen. Okei, mut sit mennään seuraavaan. Ja punainen on ihan sama, mutta se on vaan punainen. Ja sitten näin. Ja nää tekee. Sitten tulee Bicycle White Rider Deck. Tämmönen on kotelo. Tää on takadesigni. Tämmönen on takadesigni. Okei, ja sitten tää sivu lukee Air Cushion Finish made in USA. The US Playing Card Company. Erlanger joku. Sitten tässä on Playing Cards. Bicycle. Tässä on tosi hieno Riderin pata. Ja tää on tää valkoinen versio siitä. Okei, ja tästä tulee mukana double backer ja joku lisäkortti, mutta mä oon heittänyt ne vekeen. Ja täältä näyttää tää patassa. Tosi hieno, tosi hieno. Ja tässä on 2 jokeria, ja nämä ei ole ihan samanlaiset. Kuten näkyy, täällä on niinku ihan paljastettu niinku täällä toisessa, että niinku pyssystä tulee semmonen savu, missä on ruutu 7. Ja toisessa ei oo sitä. Ja nämä kurtit on tosi hienot. Ne on niinku tämmöstä vihertävää kultaa tai tämmöstä. Näin. Ja sitten on melkein sama kuin Bicyclen. Ja näin. Ja nämä kuvakortit on tosi hienot. Ja niin. Okei, nyt siirrytään seuraavaan. No niin. Nää tänne takas. Okei, seuraavaksi on Bicyclen Dragon Backit. Okei, nää on ihan sairaan hienot. Tässä lukee Bicycle Dragon Backsit. Tässä on 2 lohikäärmettä. Sitten täällä on come to play bicyclecards.com. Täällä on Air Cushion Finish made in USA. Tässä on standard size playing cards. Sitten tässä on tää läppä. Tää box on tämmönen kultainen. Okei, nämä on tosi hienot kortit. Tässä on niinku näin, tässä on tämmönen takadesign, että kun sä teet liuhkan, niin tuossa tulee tommosia reunaa tommosia valkoisia, tiedättekö te, tommosia. Sitten nämä kortit on tosi hienot. No, punaiset on tällaisia tummempia punasta. Sitten nämä kuvakortit on ihan sairaan kuuleja. Tai te värit on silleen kultaisia, koska tää on tää gold. Tää on tää kultainen pakka tämmönen. Ja sitten pata S näyttää samanlaiset kuin standardi. Venä. Jos mä löydän sen nyt. Tossa on pata S. Normaali. Okei. Ja tämmönen on design. Sitten siirrytään seuraaviin. Okei, ja seuraavaksi tulee Don Monarchit. Nää on ihan superit. Tää boksi on hienoa pahvia. Tässä on käytetty vähän paksu. Tässä on niinku, tulee ylös tämmöstä vähän niinku tommoista kivaa juttua. Tässä on Monarchs. Ja sitten avataan tää. Tää on niinku musta sisältä. Tämmönen musta. Ja sit nää on musta. Kato, noin slaidasta jo vaikka sä et tehnyt mitään. Ja näin ja sitten tää on näissä sinisinä normaaleina ja
punaisina. Ja ne punaiset on varmaan parhaat. Okei, ja sitten nää liukuu ihan sairaan hyvin. Nää ei oo Aircushion Finishit, mutta nää on jotkut smoothimmat mun mielestä. Tai mä en oikein tiedä, onks nää Aircushion Finishit, mutta ainakin nää tuntuu samanlaisilta. Tai silleen tuntuu samanlaiset. Ja kuvakortit on melkein samat kuin tuossa Dragon Backissa. Mutta tässä on käytetty enemmän mustaa väriä, kuten näkyy. Ja sitten jokerit on tämmösiä. Tuossa on niinku iso pyörä, sitten pieni pyörä, sitten on se itse jokeri siinä. Sitten pata S näyttää tältä. Tosi hieno. Ja niin. Sitten tää on vähän tummempi myös kuin normaali Bicyclen pakon käyttötyyppi. Eli tää on melkein sama kuin Dragon Back, mutta varmaan vähän parempi. Takadesign on tosi siisti. Tässä on niinku käärme tälleen, jos kuten näkyy. Käärme, sitten tässä on reunoilla tommoset. Niin. Se oli sit siinä. Okei, se oli sit deck review tältä kertaa. Muistakaa tilata, tykätä ja kommentoida. Mä oon Taikuri Harri ja täällä on Taikuri Eetu. Me nähdään seuraavassa videossa. Nähdään.